Okei, eli no aloitetaan sitten vaikka ihan siitä, että mitä Agassi on puuhannut vuodet 2015 ja 2021, eli tuossa Korpit-levyn jälkeen. Joo, treeneissä ollaan käyty muutamia keikkoja silloin tällöin ja rakenneltu sitten vähän biisejä ja hylätty niitä ja kokeiltu ja hylätty lisää ja unohdettu ja taas kokeiltu ja sitten saatiin jonkunlainen paketti kasaan tuossa puolitoista vuotta sitten, mitä ajateltiin, että näitä nyt ruvetaan sitten tulevaa äänityssessioon varten niin kuin vähän kattelee sillä silmällä, että niitä rakennettiin sitten ja 2019 sitten otettiin studioaika ja käytiin sitten siellä studiossa pari päivää ja plus miksauspäivät siihen päälle ja sitten sen jälkeen sitten taas meillähän on tämä etenemistahti ollut aika huimaa. Että joo, vähän hitaamman puolesta tyyppejä niin, selvästi, eikä niin vähänkään. Että milloin jaksaisi sitten aina levy käydä ulos bukkaamalla. Niin meillähän ei ollut mitään sellaista suunnitelmaa tuon levyn kanssa, että, niin kuin, että pitäisi saada niin kuin just silloin ja silloin se tehtyä, vaan niin kuin enemmän niin, sillä lailla, että tehdään sitten siltä, kun siltä tuntuu. Että niin, sillä se taas peetään, että ei se varmasti suunnitelma. Ei ollut varmasti suunnitelma. Joo, mistä sitten johtuu, että tällä kertaa kesti näin kauan, että se levy alkoi muotoutua? No siihen piti saada vain ne sopivat biisit kasaan sillä, että mistä saa hyvän semmoisen levyn kokonaisuuden, mikä kuitenkin niin meidän on musta tärkeää toi levyn kokonaisuus just. Ja tuolla levyllä tuli aika vanhoja biisejä sitten sattuneesta syystä, että varmaan arkunkaan tämä toi nimibiisi niin on vanhin 2015 ehkä ja saatana toiseksi vain, niin 2016 ja loput tehtiin sitten pikkuhiljaa siinä. Meillähän oli tosiaan niin kuin varmaan lähemmäs 10 biisiä, mitä sitten soitettiin niin kerran pari keikalla ja sitten ne joko hylättiin kokonaan tai sitten lopetettiin vain niiden soittaminen tai sitten, että niitä ei haluttu äänittää. 2019 oli tosiaan semmoinen paketti kanssa, että tuntui, että tästä voisi saada semmoisen sopivan levykäisen sitten. Joo, miten te sitten työstätte uutta materiaalia? Et kuten sanoit, niin siellä on niinku vanhojakin biisejä vuodelta 2015, niin miten toi teidän biisintekoprosessi toimii? No se alkaa siinä yleensä, että mä niitä kotona rakentelen pikkuhiljaa pätkistä. Kokoan sitten niistä jonkunlaisen biisin pohjat sanoineen, jonka jälkeen vien niitä treenikämpälle ja siellä niitä ruvetaan sitten jauhamaan. Ja välillä ne saadaan toimimaan ja välillä ei saada toimimaan, että ne muuttuu siinä matkan parilla sitten kyllä aika paljonkin saattaa ne olla ne biisit. Esimerkkinä on nyt tässä uutta biisiä, tässä ollaan nyt viime aikoina treenattu ja sillä on biisilläkin on jo ikää 3 vuotta, että se on niin kuin muotoutunut siihen, mikä se nyt on. Ja nyt se alkaa olemaan niin kuin sellaisessa lopullisessa muodossa, että työskentelytahti on nopeata ja tehokasta. Okei, miten toi levytys sitten, että 2019 olitte levyttämässä pari päivää, niin millainen levytyssessio se oli? Ja, niin, sehän se periaatteessa taas ihan vastapainoa, että silloin noin kaikki vedetty niin kuin ihan livenä purkkiin. Se on nopea se levytys. Se on tosi nopea. Se on verrattuna niin kuin muuhun työskentely, että me ei siellä niin kuin studiossa sitten tarvitse niin hirveästi enää ruveta hieromaan eikä miettimään, että ne on kaikki kohtalaisen valmiita paketteja sitten, kun ruvetaan aloittamaan. Niin siis 4 päivää yhteydessä oltiin studiossa, niin kuin, jos lasketaan miksaus myös, niin ei se nyt sen päästä vaatinut. Okei, mistä toi teidän soundi sitten tulee, että mist inspis tulee ja millaiset vaikutteet sitten kuuluu Agassian musiikissa? Jaa. Tuo
Tuo on vähän vaikea sille. Soundi tulee vaikutteita. Vaikutteita mun mielestä tulee aika paljon, että kaikilla on kuitenkin jonkinlaista erilaista musiikkipohjaa, hirveän kaikkiluokaisia niin kuin musiikin suhteen. Et sieltä saattaa tulla ihan niin kuin klassisen musiikin puolelta, perusrockin puolelta, heavystä, punkista. No punk HC on tietenkin niin kuin se lähtökohta. Siitä vaikutteita tulee joka puolelta. Soundit on sitten, ja yritetään aina saada vähän mahdollisimman rouheiksi tietysti, jos näin voi sanoa. Että. Niin, no siinä on semmoinen tietty raskaus, mikä siinä nyt määrittää sitä aika paljon. Ja tuota, se, mistä tämä nyt lähti varmaan, niin kuin, että pyrittiin saamaan semmoisia hitaampia osuuksia sinne niiden nopeiden takamiseen tuota, niin vastapainoksi. Ja biisit on yleensä ollut pitkiä sitten. Mm. Jotain muutamia vähän lyhyempiäkin sitten on ollut, mutta yleensä menee sitten. Yleensä liikutaan siinä 6-9 minuuttia pitkälti. Viiden minuutin päälle menee keskimäärin ajan. Joo, mistä toi ajatus on, tai mikä ajatus siellä on takana, että toi levytys menee niin, niin nopeasti, että soitatte periaatteessa niin livenä purkkiin, niin mikä ajatus siellä on takana? Taksamittari raksuttaa sitä. Joo, kyllä, se on ihan niin valuuttakysymys. Ei siellä studiossa niin kuin ole kovin paljon aikaa, niin kuin, tai no varaa siellä istuskella. Ja no ei me millään suurella budjetilla ole lähdetty äänittämään koskaan. Että siinä vaiheessa pitää olla kyllä niin kuin aika valmiina koko paketteja, kun sinne mennään sitten. Se on tietenkin vastapainos, että niin kuin, ehkä niin kuin tuollainen treenikämppänauhoittelu ei välttämättä meidän meininkiin, ja sitten niin kuin ehkä sillä tapaa niin toimisi, koska sitten se nauhoitus ei välttämättä valmistus koskaan. Tai jos meillä olisi joku oma kotistudio, missä me pystytään niin loputtamiin hinkkaamaan, sitten, niin sekään ei, koska sitten me oltaisiin siellä se 3 vuotta, eikä silti saataisiin mitään aikaiseksi. Nyt on jonkunlainen niin studio, jossa on joku raja edes. 5 vuotta tekee biisiä ja 3 vuotta nauhoittaa. Niin. Joskus se 3 vuottakaan riittäisi tuossa. Mutta Reeniksellä on aika selkeät soundit, vaikka tuota kovaa soittaakin. Niin tuota, siitä saa hyvän kuvan kyllä. Niin, ei siis, sillä tavalla, kun välillä on semmoinen ilmainen, että siellä ei saa mitään kuvaa. Tuo on tosi hyvä. Niin kuin. Ehkä sellainen, mikä oli mieleen noista biiseistä, aika hyvin on niitä testattu keikalle sitten loppujen lopuksi. Että ja jotka on niin sitten ruvennut tuntumaan keikalla hyvältä ja niin, jotka on vakiintunut siihen settiin, niin ne on semmoisia, mitä nyt sitten yleensä niin levyllekin on sitten valkattu. Ja tyyliin. Mm. Joo, jos tota Korpit-levyn jälkeen ei ollut niin mitään tarkkaa suunnitelmaa, niin onko nyt Arkunkantajien julkaisun jälkeen jotain, jonkunnäköinen tulevaisuuden visio? Eipä pahemmin, että biisien rakentelus, no siellä on se nyt yksi uusi biisi, mikä ollaan 3 vuotta hinkattu, ja mikä nyt on sitten sanotaan 98% valmis. Kotona on sitten muutamia pätkiä, että eiköhän se ole taas se seuraavaksi 3-5 vuotta menee, jolle jotain ihmeitä tapahtuu, että lottovoitto tulee tai jotain muuta tämmöistä. Kai siinä muuta, siis jos keikkoja jossain vaiheessa pääsi soittamaan, niin se nyt on lähinnä siinä. Sittenkään nyt ei tiedä sitten mitään vielä. Joo, tosiaan keikoista ei vielä tiedä. Mutta mainitsit tuon treenikämpän, niin siitä voisi itse asiassa, jos puhuttaisiin vähän meikäläisen lempiaiheesta, eli Turusta. Että jos ei nyt lasketa tätä koronatilannetta mukaan, niin teidän näkökulmasta millainen tilanne niin kuin Turussa on ollut? Niin kuin bändeille, että mitä siellä nykyään on soittopaikkoja ja treenikämppiä ja niin edespäin? Treenikämppi mun mielestä taitaa olla kyllä. Niitä on kaikille riittäville, mutta soittopaikat, niin kuin tämmöiset keikkapaikathan vähenee täältä koko ajan, että siinä suhteessa niin tämähän on, tilanne on onneton. Niin, sitten se aika tiivistettynä, joo. Et en osaa sitten sanoa, että millään, jos se olisi vaikka niin kuin 15-vuotiaita, että kuinka helppo olisi saada Turusta nyt niin kuin bändilleen treenikämppään.
Että en osaa siinä tilanteessa sanoa mitään, mutta veikkaan, että ehkä saa aika hyvin, mutta ei se treenikämpälläkään ole sitten niin loppu viimeksi ihan kauhean pitkälle kannaa. Että kyllä se musiikki haluaa sitten käydä myös soittamassa jossain. Joo, mikä se fiilis siellä on? Että tuntuuko nyt siltä, että tämä korona antaa nyt sitten sen viimeisen kuoliniskun noille? Vai onko siellä mitään keikkapaikkoja niin kuin enää? Joo, baarit. Pari baari on semmoista, mitkä järjestää keikkoja. Yksi tuossa aloitteli, mutta sitten tuli tämä korona, niin sittenhän se loppui niin saman tien keikkojen pitäminen siellä. Sitten täällä on yksi semmoinen vähän paikallisten jannujen pitämä yksi keikkapaikka, missä käy bändejä silloin soittanut, mutta eihän sielläkään nyt mitään tapahtuu, koska on nämä rajoitukset. Sitten on pyöräkorjaamo-niminen, no se nyt on nimeltä pyöräpaja, anteeksi, se on pyöräpaja, mutta missä, eli siis ihmiset saa käydä väkertäisiä pyöriä ja korjaamassa se tämmöistä, mutta ja sielläkin on keikkoja satunnaisesti. Kirjakahvila kerran kuukaudessa kesäisin. Ja tietenkin nyt korona-aikana niin ei missään ole mitään. Niin. Mutta ei tämä niinku semmoista vakituista keikkapaikkaa, ei ole niin kuin TV oli joskus aikaisemmin. Ei, ja Turku on päässyt sillä tavalla, jos miettii vaikka aikaa sitten niin kuin koronan jälkeen, kun sellainen tulee, niin kyllähän Turku on tietyllä tapaa aika sellainen uusiutuva. Että siis vaikka keikkapaikkoja tulee ja menee, niin sitten on kuitenkin aina porukkaa, ketkä haluaa niitä pistää aina uudelleen pystyyn. Mm. Että ne tyypit ei häviä mihinkään. Mm. Joo, oliko asiat silloin paremmin esimerkiksi, kun Agasia aloitteli, että miten teidän bändi esimerkiksi sai alkunsa ja mikä silloin oli tilanne? Kyllä se ehkä vähän parempi oli. Kyllä se vähän, koska se TV on kuolemahan, niin sehän teki aika suuren lovennus tänne Turkuun. Ja sitten oli semmoinen yksi pikkuinen mesta oli tuossa keskustassa kanssa, missä oli silloin tällöin keikkoja. Kulmapaari. Jaa. Niin. Mikä paikka. No. Niin, no miten te tulitte sinne? Kyllä silloin, kun Vakasi aloitteli, niin oli niitä niin kuin silleen paikkoja enemmän mun mielestä. Oli siis niin, kyllä niin kuin, varmaan niin kuin ehkä keikkoja oli suurin piirtein sama määrä mitä nytkin, mutta niin kuin, oli vasta eri paikoissa. Eri paikoissa, joo. Joo, miten silloin laitotte bändin pystyyn ja koska tämä oli? Se oli vähän riippuu mitä, joko 2012 lopusta tai 2013 alus. 2013 oli vasta se, että saatiin niinku 4 jäsentä, että niinku kaikki tarvittavat instrumentit oli täytetty. Mutta mehän käytiin 300 silloin niin 2012 lopussa ensimmäistä kertaa niin kuin, tai vähän kokeilemassa treenaamista. No. Ja sitten oli se basistin etsiminen ja basisti löytyi sitten siinä 2013 ja vaihtui melkein pian sitten. Joo, ei kauan kestänyt sitten. Nythän meillä on tässä niin hetkinen, Janne on 4. basisti uudessa. Eli sä tulit niin kuin 2019 vai 2020. Niin, jos mennään takaisin sitten arkun kantajiin, niin sanoittekin, että biisit on niin kuin pitkältä ajalta ja piti odottaa vähän niin kuin sitä, että saitte niin kuin, niin kuin kasan sopivia biisejä niin kuin kasaan ennen kuin levy alettiin sitten tekemään. Niin onko tuolla levyllä sitten jotain niin kuin teemaa? Löytyykö sieltä joku semmoinen yhtenäinen teema tai sanoma ja mikä se olisi? No, ehkä jonkunlainen. Ei niin yhteväinen. Esimerkiksi niin kuin Korpeissa oli selkeästi se uskontopainotteinen tai antiuskontopainotteinen oli tämä B-puoli. Tässä ei niinkään ole semmoista yhtenäistä koko levyn läpikantavaa teemaa.
siellä on yhtään on samanlaisuuksia, miten se nyt oikein voisi sanoa, ei teema, mutta lähellä teemaa olevia sitten. Siis ne biisit ei käsittele niin kuin mitään tiettyä samaa teemaa, mutta siinä, siitä voi löytää semmoisen niin kuin ehkä jopa yhtenäisen niin kuin sen koko levyn mitassa niin jonkinlaisen sellaisen punaisen langan. Niin. Tai se voi jopa lukea niin kuin eräänlaisena tarinana jopa, kun aloittaa siitä ekasta biisistä ja päätyy siinä viimeiseen biisiin, niin se on vähän semmoinen tarinomainen. Mutta niin. Biisin nimessä on tämmöistä niin kuin kuolema-aiheista titteliä, mutta kun lukee ne sanotukset, niin se menee vähän laajemmalle sitten, mikä yksilötason kuolema tai mikä tämmöisen niin kuin ihmis. Että silloin esimerkiksi niin puhutaan jostain luonnon kuolemasta ja vähän niin kuin menee tämmöisen laajemman niin kuin yhteiskunnan ja jopa sivilisaation tämmöisen niin kuin tuhoutumiseen sitten ehkä. Tämä on se sitten tiivistää mun sanotukset paremmin kuin mä itse. Niin, se mut, menee. Joku on niitä lukenut nämä. Mun täytyy niitä huutaa. Oiko lukea kannattaa? Niin.